Seuraavaksi kuulemme kolmen pelaajan mietteitä otteluvalmennuksesta. He ovat kaikki kokeneita maajoukkueen pelaajia, joilla on runsaasti kokemusta kansainvälisestä turnauksista. Seuraavassa onkin heidän ajatuksiaan. Haastateltavina ovat moninkertainen Euroopan mestari Hanna Vilmi, arvokisamitalisti Ari Lahtinen sekä Suomen mestari Jouni Viitamäki. Kuulemme heitä tässä järjestyksessä. 1. Lähdet pelaamaan ottelua, jossa sinulla on valmentaja. Viime kädessä pelaaja valitsee valmentajansa. Kuinka suuri merkitys sillä on, kuka tai millainen valmentaja on? Kuinka paljon koet valmentajan ja pelaajan välisellä kemialla olevan vaikutusta? No, mulle tosi tärkeää on se, että mä todella tunnen sen valmentajan. Että mulle on helpointa se, että me puhutaan niin kuin samoilla termeillä, samoja asioita tavallaan, että me tiedetään molemmat, mistä toinen puhuu. Ja sit, koska se valmennusaika pelin keskellä siinä on aika lyhyt, niin sitten mä haluan, että se valmentaja tietää, että mitä asioita mä haluan kuulla, koska ihan niin kun, vaikka sillä olisi miten hirveästi kaikki hyviä ajatuksia, niin mä en vaan ehdi kuulla enkä ainakaan sisäistää niitä kaikkia. Eli meidän pitää olla niin kun, mielellään saanut niin kun, hiukan sitä valmentajakokemusta keskenämme joistakin peleistä, että jos on vaikka ihan uusi valmentaja tulee turnaukseen mukaan tai joku pelaaja, joka ei ole ennen valmentanut, niin mielellään silleen, että jossain paperilla helpommassa pelissä vaikka ensin valmentaisi, niin sitten tavallaan me otetaan ne. Ja totta kai ennen peliä sitten sovitaan, että mitä asioita, mitä katsotaan ja mihin painotetaan ja näin. Sillä kemialla on iso merkitys, että se kemiahan tuo sitten sen, että se valmentaja aistii ja vaistoaa sen, että pitääkö nyt tsempata, että kyllä sä pystyt, että sä osaat. Niin, että ne on ihan lähellä siinä, että niin, nyt vaan painat vaan menemään. Vai aistiiko se, että nyt sitä pitää vähän rauhoitella, että niin kuin nyt se on taas sähköjäniksenä tai muuta. Että se on hyvin semmoinen, että niin kuin, milloin pitää olla semmoinen vähän niin kuin tiukkana ja vähän sille ärähtää, että, niin kuin, että no come on, nyt pelaat. Että ei tässä, niin kuin, tultiinko tänne nyt pallottelemaan tänne asti. Ja milloin taas pitää olla niin kuin semmoinen positiivinen, auringonpaisteinen. Ja kyllä siis. Myös tykkään, että valmentaja on semmoinen niin kuin luotettava myös siinä, että kun mä tiedän, että mulla on itsellä silmät peitettynä, niin se tosiaan katsoo ne kaikki asiat ja myös puuttuu, jos vastapuolen tyypit tekee jotain vilunkia siellä tai muuta, että, niin kuin, että on sellainen, että ei vaan hiirenä siellä seiso hiljaa, vaan niin kuin myös silleen on, siis, silleen on semmoisena pelaajansa asianajajana siellä myös, että niin kuin, vaikka kokemusta on ja niin kuin, on tietenkin, vaikka näkö viedään, niin tietysti siinä tilanteen tasalla kyllä hyvin, mutta kuitenkin mä haluan silleen, että se on semmoinen, että se kyllä niin kuin myös osaa sen semmoisen se niin kuin nonverbaalisen pelin siellä ja sellaisen, että on semmoinen luotettava ihminen siellä ja kokemusta saa olla, mutta on ollut myös sellaisia, niin kuin sellainen uusi valmentaja on ollut joskus silleen, että se ei ole juurikaan valmennellut, mutta sillä oli muuten sit niin hyvää semmoista urheilutaustaa ja sellaista, että se heti niin kuin kekkasi sen, että aivan, että tämä ei ole, tämä niin kuin ei siinä mielessä poikkea muusta urheilusta, että tässä ihan samat jutut toimii, että sille pelaajalle pitää antaa selkeitä sen jännityksen ja peliintensiteetin niin kuin läpäiseviä käskyjä ja kehotuksia ja neuvoja. Ei mitään monimutkaista ja sitten niin kuin ja tavallaan pystyy vaistoamaan, että nyt urheilija tarvii niin kuin semmoista skarppausta ja nyt taas vaikka rauhoitusta, niin kemialla on iso merkitys. Joo, silloin kun ollaan ihan niin tuossa kansallisissa tai myös kansainvälisissäkin turnauksissa, niin ainakin maajoukkueella yleensä on mukana valmentaja ja parhaassa tapauksessa myös apuvalmentaja. Ja silloinhan nämä on myös tuttuja kaikille pelaajille, joiden kanssa on tehty yleensä töitä jo jonkin aikaakin, niin se helpottaa sitä kommunikaatiota. Eli ollaan jo sillä lailla tuttuja, niin valmentaja vähän tietää, minkälainen on pelaajan tyyli pelata,
pelaaja tietää, millainen on valmentajan tyyli valmentaa. Ja jos niin kuin usein käy, että valmentajat on kiinni muissa peleissä, niin kyllä me monesti tuolla ulkomaan kisoissa, niin myös pelaajat valmentavat toisiaansa, jos se vaan aikataulujen puolesta sopii. Niin kyllä sillä kemialla on merkitystä. Eli jos on vaikka uusi valmentaja ja ei olla tehty yhteistyötä juurikaan, niin silloin se voi olla vaikeampi ottaa sitä ohjeistusta vastaan. Ja koska se on toimii myös kaksisuuntaisesti, että myös valmentajan pitää ottaa ohjeistusta pelaajalta, niin sillä tavalla siinä kemioissa pitää olla jonkin verran toimivuutta, koska jos nämä ei natsaa, niin silloin se pahimmassa tapauksessa menee siihen, että tämä on vähän niin kuin semmoista köydenvetoa valmentajan ja pelaajan välillä, ja se on hankala tilanne, koska silloin niin kuin valmentaja ei pysty kunnolla auttamaan pelaajaa, ja pelaaja ei saa pakosti niitä kaikkia tarvittavia vinkkejä valmentajalta, mitä hän tarvittisi. Kyllä mä koen, että sillä on sillä iso vaikutus. Että jos ne kemiat ei toimi, niin sitten sitä ärsyyntyy kiinnittää turhiin asioihin huomiota sitten. Parassa mun mielestä on semmoinen neutraali. Itse tykkään, että se on niin kuin neutraali. Että neutraali suhtautuminen valmentajaa. Niin silloin se pelikeskittyminen itsellä on niin kuin paras mahdollinen. Et harvemmin on semmoista valmentajaa, mikä niin kuin nostaa sitä omaa pelitasoa. Sitten jos on ollut jotakin, ettei ollut samaa mieltä jostakin asiasta, vaikka aiemmassa valmennuksessa tai jotakin, niin se sitten saattaa sitten ärsyttää. Mutta toisaalta ne hetket, kun ärsyyntyy valmentajaan, niin nehän yleensä tulee sitä kautta, että se peli ei ole muutenkaan kulkenut. Mutta kyllähän sillä vaikutusta on, mikä se oma sen hetkinen fiilis on. Mutta kyllä mä siltä sanon, että aina se on parempi olla, että siinä on joku silmät. Että jos sitten on se tunne, että ei niinku valmentajan kanssa kemiat kohtaa, niin kyllähän sitä pitäisi tässä pystyä vähän niinku neuvottelemaan aluksi, että ennen peliä pelaajankin kertoo, että mitä siltä valmentajalta haluaa. Niin, kyllä. Mutta joo, vaikuttaahan se. Mutta jos tuohon vielä lisää, niin no, riippuu niin ihmisestä, että kuinka paljon se sitä vaikuttaa. 2. Miten valmistaudut valmentajan kanssa peliin? Mistä asioista keskustelette? Miten haluat tai toivot valmentajan toimivan pelin aikana? Onko valmentajan vastuulla ottaa aikaliset vai otatteko niitä yhdessä? No, valmentajan kanssa, vaikka se on kokenut tai kokemattomampi, niin mä käyn aina ennen peliä läpi sen, että haluanko mä, että se valmentaja katsoo mun jotakin pelin osa-aluetta, esimerkiksi, että miten mun puolustus toimii, että onko siinä jotain selkeitä aukoja tai semmoisia, että eikö mä jotain tyhmää siellä, mitä en välttämättä itse siinä niin kuin pelin tiimelyksessä huomaa, vai haluanko mä, että se esimerkiksi tarkkailee niin kuin täysillä sitä, että mitä siellä vastustajan päässä tapahtuu, just nimenomaan näitä, että millä lyönneillä mä saisin sinne tietenkin maalit ja mitä muita, että saisinko mä sieltä vaikka lyötyä hänen lapaan ja saisin sieltä yksi pisteitä tai muuta vastaavaa sellaista. Niin kuin, ja koska siis valmentaja totta kai siis varmasti näkee nämä molemmat asiat yhtäkin aikaa, mutta jotenkin musta on kiva sille, että kun se aikalisä alkaa, niin sitten mä tiedän, että mitä asioita sieltä ehkä ensimmäisenä sitten tulee, että mikä se näkökulma on. Ja sitten mä myös kerron valmentajalle, että siis ennen peliä, että mitä mä itse aion tehdä, että mikä se mun pelisuunnitelma on, että millä lyönneillä mä yritän
saada niitä maaleja, onko me pelannut tämän tyypin kanssa aikaisemmin, miten me meni silloin, mikä se fiilis on. Mä sanon, jos mua jännittää, tai sitten mä sanon, jos nyt on vähän semmoinen niin kuin löperöolo tai ihan mitä tahansa tällaista, että mä haluan, että valmentajalla on se informaatio siitä, että millä askelmerkeillä tässä nyt lähdetään pelaamaan ja sitten niin kuin mikä se oman pelaajan niin kuin fiilis nyt tässä on ja näin, että mikä se lähtökohta on. Ja silloin se pystyy myös hyvin tarkkailemaan, että onnistuuko se, mitä mä yritän. Ja sitten se voi siihen peilata, että okei, no sä yrität nyt noita kaksienäisiä hanskan alle, mutta se kyllä ottaa ne niin hyvin kiinni, että nyt vaihdetaan strategiaa, se on nyt tämä. Niin silleen semmoinen, että ne lähtökohdat on selvät. Ja joskus sitten, jos on vähemmän oltu tekemisissä, niin sitten saatan sopia, että ihan vaan lauseella, että voidaan molemmat ottaa aikalisiä, tai sitten, että ota sä aikalisät, niin mä keskityn suorittamiseen. Yleensä tosiaan ennen peliä, jos on aikaa, niin valmentajan kanssa käydään lävitse vastustajaa. Eli ensinnäkin ainakin ihan kaikista tärkein on tämä, että jos meillä on etukäteen tiedossa kätisyys tai sitten mahdollisesti jotain ennalta tiedettyjä heikkouksia, jos vaikka sama pelaajan peliä on keritty ja samassa turnauksessa näkemään, niin nähdään se, että niin sanottu tuorin näkemys, mutta jos näitä tuoreita näkemyksiä ei ole, niin sitten käydään vaan ihan yleisellä tasolla, että millä painotuksella lähdetään, että lähdetäänkö esimerkiksi hakemaan hanskan alta tai lähdetäänkö hakemaan lavan alta. Ja onko tämä esimerkiksi semmoinen kaveri, josta tiedetään, että esimerkiksi maila antaa periksi, niin silloin voidaan koittaa myös ihan kovia päinlyöntejäkin. Eli tämmöisiä asioita käydään lävitse ennen peliä ja sitten siinä pelin aikana sitten tarkennetaan. Eli kun valmentaja siinä tai pelaaja itse huomaa, että aha, tuolta näyttää lyönnit osuvan hyvin, niin silloin painotetaan sinne, mutta aina muistaen sen, että monipuolisuus on aina tärkeää, eli ei saa juuttua johonkin tiettyyn asiaan, että jos huomaa vaikka, että hanskan alla on tilaa, niin ei jokaista lyöntiä sinne, koska sitten vastustaja alkaa sitä korjaamaan, mutta silloin voi aina kutittaa kaveria ensin sinne toiselle puolelle ja sitten pitäisi olla tyhjää tilaa taas siellä toisella puolella. Mutta tämmöistä valmistautumista. No joo, mulla se on yleensä aika tiukka. Tai mä oon tykännyt toimia pitkä aikaa niin, että valmentajalla mulle tärkeintä on se, että siinä on ne silmät. Eli mä haluan tietää sitä, että miten kaveri siellä toimii. Ja mä oon sitä mieltä itse, että sitä pitäisi pystyä jo niin paljon vuosia takana, että pystyä kuulemaan itse, minkä ne lyönnit menee. Mut kyllä mä jos se peli ei lähde kulkemaan, niin kyllä mä siihenkin saatan sitten pyytää neuvoa, että onko se nyt ihan siellä niin kuin kaukana maalista vai ei. Itse löysin ne tärkeimmät, että mitä vastustaja tekee. Semmoinen sopiva kannustaminen, kunhan se niin kuin on ansaittua kannustamista, semmoista, niin kuin, että nyt se on niin kuin vaan lähellä, että sinne vaan pitää, että se menee kyllä vielä sieltä, jos on koko ajan tolpassa. Mä oon taas tosi herkkä semmoiselle, että jos mä kuulen, että toinen ei usko siihen, mitä se sanoo, niin mä saatan siihen tarttua sitten. Mulle se on niin kuin melkein häiritsevä tekijä sitten. Ja sen takia mä tykkäänkin pitää se, että se on niin kuin tietyt asiat vaan. Ja ei niin kuin tee liika monimutkaista siitä asiasta mahdollisimman simppelinä. Siinä on kumminkin vain minuutti aina aikaa. Niin tykkään kumminkin itse, että saa sitten valmentaja, on valmentaja tai ei, niin keskittyä siihen suoritukseen tekemällä jotakin rutiinia. Ja aikalisista, no yleensä mä oon antanut valmentajan hoitaa ne suurimmaksi osaksi. Että suurempi vastuu on mun mielestä, siinä on kuin valmentaja.
Mutta se on vähän, no se vähän vaihtelee nyt tällä hetkellä. Olen huomannut vaikka, että näissä yksilöpeleissä, kun ei ole valmentaja, niin mulla jostain syystä jää ne vaan ottamatta kyllä. Mutta milloin on sopivaa ottaa aika lisää, niin se on aina, siitä pitää kyllä keskustella aina vähän valmentajan kanssa, mistä päin siinä päivänä tuulee. Että mä aika usein haluan, että aika lisää otetaan ajoissa, niin että pystyy vielä oikeasti kääntääkin sitä peliä. Mä tykkään myös siitä, että aika lisää ottaa silleen, että jos se johtotilanteessa vaikka selvästi kaveri pääsee peliin mukaan, niin se on hyvä katkaista se kaveri. Kaverin niin kuin into katsomatta niin kauheasti siinä kohdassa sitä, että kumman syöttö on. Mutta sitten jos on tiukka tilanne niin kuin 99 tai 89, niin kyllä siinä pitää tietysti sitä syöttöä miettiä. Tämä mä yleensä jätän sitä valmentajan pohdittavaksi, mutta niistä on yleensä keskustelukin ennen peliä, että mikä suunnilleen on se optimaali tilanne ottaa tiukoissa paikoissa aikalisä. Että siinä pitää tiukoissa tilanteissa ehkä kumminkin valmentajakin katsoa sitten sitä, vaikka mä olisin sanonut, tämä tulee sitten tämä, että vaikka mä olen sanonut näin, niin tee kumminkin näin ristiriita, mutta esimerkiksi että vaikka on sanonut, että keskity enemmän siihen vastustajan tekemiseen ja näihin, niin kumminkin sitä tiukassa tilanteessa sivusilmään katsoa sitä, että jos oikeasti jatka, on niin kuin se peliasento muuttunut ja muuta, niin parhaimmillaan sitten joku osaa siihenkin napata kiinni ja ottaa se aikalisen sen takia. Mutta joo, se ei ole helppoa niin 99 tilanteissa. Ainakaan mun kohdalla ottaa sitä aikalisen. Mutta kyllä se on jo. Enemmän mä tykkään, että se on toisen vastuulla. Mutta onneksi mä oon oppinut ehkä enemmän työnkin ottaa niitä aikalisia itse. Kolme. Entä jos sinulla ei ole valmentajaa lainkaan, mutta vastustajalla on? Muuttaako se tilannetta henkisellä tasolla tai valmistautumisessa? Entä tilanteessa, jossa valmentaja tulee vasta toisessa erässä mukaan? No, mulla on siinä mielessä niin paljon kokemusta sellaisista turnauksista, kun meitä on paljon pelaajia ja sitten tyyliin kaikkien pelit on yhtä aikaa. Ja sitten joudutaan niin kuin ihan katsomaan, että kenen pelin sen yhden tai kahden valmentajan niin kuin kannattaa, vaan mihin peleihin niiden kannattaa mennä. Ja sitten se on naisten puolella helposti myös niin, että ne tasoerot on sellaiset, että mulle on sattunut sitten tosi usein ehkä vähän sellainen, no paperilla on helpompi vastustaja, niin mä oon tosi usein mennyt nyt tuossa niin kuin vuosien varrella siis ihan ilman valmentajaa peleihin silleen, että sillä vastustajalla kuitenkin sellainen on. Että muun se ei sille hirveästi vaikuta, että on niin paljon kokemusta siitä. Ja sitten myös siitä tavallaan silloin, kun eihän meillä alkuaikoina ollut mitään valmentajia silleen pelissä mukana, niin mä oon tavallaan sitä kautta vähän silleen, mulla on se vahva rutiini ja sitten mä tiedän, mitä mä sanon itselleni. Ja että se ei silleen hetkauta, että se voi tietysti, että uudelle pelaajalle se on ehkä vähän isompi juttu, mutta ei sitä kannata silleen, sille olla millänsäkään, että se on sellainen, se valmentaja voi sanoa paljon asioita, mutta ei kuitenkaan se ei sit ratkaise sitä peliä kummiskaan. Et itse tietää, että mitä mä haluan tehdä ja sitten mä vaan teen sen. Ja sitten jos valmentaja, no mä haluan ainakin tietää siis, ja totta kai mun pitääkin tietää, että jos on niin, että valmentaja on edellisessä pelissä, joka saattaa venyä, niin me sovitaan, että selvää, että mä ilmoitan hänet valmentajaksi ennen kuin peli alkaa ja sitten hän tulee sitten erätauolla sisään ja mä tiedän silloin itse pelaajana sanoa tuomarille, että mun valmentaja tulee myöhemmin, että voitko avata sitten, tai muistutan tuomaria avaamaan oven erien välissä, koska ne ei aina muista, mutta mut siis mulle se sopii, koska mä oon aika joustava silleen pääkopaltani, että tiedän, että se ei kaikille sovi. Mutta mulle se kyllä ihan sopii, että mä vaan sitten joudun hyvin napakan nopeasti sanomaan, että missä mennään, että tyyliin voitin ensimmäisen erän kaksena sillä maaleilla lavan alle. Että niitä mä lähden hakemaan nyt ja sieltä kyllä tulee vaikka superkovia rännejä, mutta mä yritän nyt pitää nämä kulmat kiinni. Ja sitten niinku silloin se sitten rupeaa katsomaan näitä asioita ja me ollaan toivottavasti ennen peliä ehditty niinku käydä läpi, että mitä mä nyt
lähden tekemään ja mikä se juttu on, mutta voi olla, että ei olla ehditty. Niin sitten vaan pitää mennä siis sumpliutua siinä. Ja jos ja valmentajanhan täytyy sitten vähän niin kuin itse nähdä sit myös, että haluuko se pelaaja, että tullaan hirveän kasan, niin kuin neuvokasan kanssa sinne, että totta kai se ensin kattelee, mutta että seuraava aikalisa on aika merkittävä, että haluuko pelaaja hirveän kasan nyt uutta tietoa ja neuvoja, että hei mä näin tätä ja tota ja tuota, vai haluuko se jatkaa sitä sen niin kuin taktiikkaa ihan vaan, että ei hirveästi sano paljon mitään, että on vaan, että no hyvin menee ja että niin kuin että ne lyönnit, että joku pieni viilaus, että lyhennä noita lyöntejä vähän tai muuta sellaista, että sinne, siinä on taas se kemia nousee arvoon arvaamattomaan, että tuntee sen pelaajan valmentaja toisensa silleen, tietää, että kuinka paljon toi nyt on, niin kuin, kuinka paljon toi nyt tarvii mun lisäneuvoja nyt tässä. Mutta voi olla, että se on hävinnyt sen ekan erään se pelaaja ja sitten sitten se kääntyykin se homma, kun vastustaja vähän säikähtää, että voi että nyt se sai valmentajan, voi hitsi, mitäköhän se nyt näkee musta. Että ehkä johonkin se voi vaikuttaa silleenkin. Joo, yleensä ei pakosti ole tietoa ennen peliä, että onko kaverilla valmentajaa vai ei. Yleensä varsinkin kansainvälisissä turnauksissa niin pyritään siihen, että valmentaja olisi lähestulkoon aina. Joten se on enemmän oletus kuin poikkeus. Ja jos käy niin, että itse joutuu peliin ilman valmentajaa, niin silloin kannattaa lähteä sillä oletuksella, että kaverilla kuitenkin on valmentaja. Ja silloin vaan omaa peliä pitää lähteä pelaamaan siten, että ei ainakaan tekisi mitään niin järkyttävän radikaaleja omassa päässä, että sieltä valmentaja pystyisi sitten ottamaan jotain kiinni. Eli silloin ainakin itse pyrin pitämään niin kuin puolustuksen niin mahdollisimman hyvänä kuin vaan sen voin. Ja tässä kohtaa on sitten ehdottomasti se suuressa arvossa, että mistä jo puhuin aikaisemminkin, eli voidaan puhua porukalla vastustajista etukäteen, niin jos ei saa valmentajaa peliin, niin ehkä saa kuitenkin sitä osviittaa pelitovereilta kautta omista muistikuvistaansa, että miten juuri tätä vastustajaa vastaan kannattaa lähteä pelaamaan. Mutta jos vastustajalla on valmentaja ja itsellä ei, niin voi olettaa, että hän pystyy valmentaja näkemään sitten joko minun päässäni jotain mahdollisia haitantekopaikkoja tai sitten ohjata omaa kaveria sitten muuttamaan esimerkiksi puolustustansa, jos hän ei sitä huomaa itse tehdä, jos jotkut asiat vaan toimii minun tekemänä niin hirveän hyvin. Ja mulle toi valmentajan tuleminen kakkoserään niin on sillai, voisi sanoa jopa vähän ristiriitainen tilanne, että useimmiten se on ihan hyvä, mutta varsinkin jos on jo saanut hoidettua sen ykköserän voitollisesti ja sitten valmentaja tulee siihen väliin, niin silloin mä oon kyllä monesti sanonut valmentajalle, että ei käydä siinä erätauolla silloin oikein mitään lävitse, että sitten lähdetään vaan NS-valmentajan kanssa puhtaalta pöydältä siihen kakkoserään ja hän alkaa niin kuin katsomaan silloin tilannetta, että miltä se näyttää, koska siinä jos ruvetaan kauheasti valmentaja kertomaan asioita, kun hän ei ollut siinä ykköserässä, niin se voi jopa enemmän haitata kuin hyödyntää. Mutta en ole kyllä koskaan vielä käskenyt valmentajaa menemään pois. Et kyllä se on kuitenkin niin tärkeä, ja varsinkin jos on viisarainen peli, niin silloin ehdottomasti valmentaja on
tervetullut, vaikka kerkeäisikin vasta kakkoserään, koska kuten sanottu, näitä eriä pitää voittaa se kolme. Joo, no toi on, varsinkin se jälkimmäinen osa on vaikea, varsinkin omalla kohdalla sille, että jos siinä oikeasti peli on selvästi, no okei, oletetaan, että valmentaja on pystynyt jotenkin ulkopuolelta seuraamaan sitä peliä sen ekan erän, vaikka ei päässytkään ekan erään. Jos se peli on selvästi hallus, niin ehkä silloin ei kannata lähteä sekoittaa tulemalla siihen mukaan. Se, että onko, jos vastustajalla on valmentaja, niin se vähän riippuu kyllä. Joskus mä saatan siihen kiinnittää huomiota niin kesken pelin sen valmentajakin tekemiseen, mikä nyt on kyllä huono asia, mutta ei se kyllä pääsääntöisesti. Mä keksin yleensä sitten, jos on yksin pelissä, niin mä oon sitä varten justiin kehittänyt noita niin kuin jotain tekemistä siihen minuutiaksi itselle. Justiin niin kuin lyöntilinjojen tekemistä tyhjällä kentällä lyön siinä niin kuin ilmaa. Tai haen sitä lyöntilinjaa ja muuta tämmöistä. Niin sillä saa niin hyvin suljettua sitten ainakin itse siinä ympäröivää maailmaa siitä ympäriltä ja keskittyä peliin. 4. Mitä haluat valmentajalta aikalisen tai puolteenvaihdon aikana? Onko tärkeää kertoa vastustajan aukoista vai ohjeistaa omissa lyönneissä? Rauhoitella vai kannustaa? Millainen valmennus sopii juuri sinun tarpeisiisi? Vaikuttaako siihen se, missä tilanteessa ottelun aikana keskustelua käydään? No, tässä tietysti todella paljon vaikuttaa just se, että millainen se pelaaja on, mutta jos mietin omalta kohdalta, niin kyllä mä mieluummin haluan tietää, mitä siellä vastustajan päässä tai pöydän päässä tapahtuu. Että mä haluan tietää, että lähteekö se vaikka hirveästi kahville sättäilemään sillä edestä, jos mä lyön moniseinäsi lyöntöjä, tai että onko sillä jotain tällaista, että mikä niinku, just tällaiset kaikki pienet asiat, mitä mä voisin hyödyntää. Mä myös haluan siis, mä oon niin sellainen tietyllä tavalla vähän sellainen ilkeä tyyppi, että mä haluan tietää, että jos se näyttää, se pelaa tosi väsyneeltä tai hermostuneelta tai nuupahtaneelta tai jotenkin muuten silleen, että niin kuin ehdottomasti haluan tietää sen, koska sitten mulle tulee itselläni sellainen paljon energisempi olo heti. Mutta siis se kuitenkin tavallaan, siinä on se pointti, että se kyllä auttaa silleen, että hahaa, että kyllä täällä päässä jaksetaan kyllä näin. Ja se riippuu tosi paljon, että kaikilla pelaajilla on erilaisia päiviä sitten, että pitääkö kannustaa vai pitääkö rauhoitella. Että välillä on niin pelejä, kun se on vaikka se turnauksen ihan eka peli, niin silloin on niin kuin sitä energiaa on hirvittävästi ja sitä jännitystä on ja mailla tärisee kädessä, niin silloin on semmoinen niin kuin rauhoitus, että nyt teet niitä perusjuttuja, mitä sä osaat hyvin, semmoinen niin kuin back to basics, että sulla ei ole mitään hätää, että teet vaan niitä, mitä sä just osaat ja sitten se lähtee rullaamaan ja sitten alat siitä niin kuin levittää sitä peliä. Ja sitten taas joskus, kun voi olla vaikka kolmas erä ja pelaaja, tai vaikka se viides erä ja pelaaja alkaa vähän silleen, alkaa se energiataso tippua tai alkaa vähän se sellainen intensiteetti laskea. Sitä ei oikeasti välttämättä huomaa, että mä oon esim. Itse sellainen, että jos jännittää tosi paljon, niin mulla saattaa jotenkin se voimataso laskea. Ja yhtäkkiä se vastustaja onkin niskan päällä. Mä ihmettelen mielessäni, että miksi? Että kuinka mä nyt en saa palloa tai miksi nyt näin kävi? Niin sitten se auttaa, että valmentaja kertoo, että hei, että nyt, niin kuin, nyt lisää poveria tuohon lyöntiin, että nyt ne alkaa vähän hiipua. Nyt lisää siihen poveria, niin sitten todennäköisesti pari lyönnin jälkeen mä huomaan, että aivan, totta. Et sille, että ja se tuntuu silleen, että miten, niin kuin, yleensä mun ei tarvitse tietää, mitä mun päässä tapahtuu pöytään. Et sille, että mä kyllä tiedän, että miten mä puolustan tai näin, mutta sitten joskus vaan silleen, että pitää vaan silleen, valmentajan pitää osata sanoa, kun se huomaa jotain, mikä pitää muuttaa. Et yksi, mitä en halua, niin en kyllä tarvi esimerkiksi semmoista, että niin kuin lyöntiteknistä, että lyö toi rystilyönti nyt jotenkin, että niin kuin tee siihen pitempi saatto tai jotain sellaista teknistä, koska sitten mä rupean, niin kuin, sit se menee siihen, että se pelaaja niin kuin alkaa treenata sitä lyöntiä ja sitten se unohtuu se pelaaminen, että ne kuuluu sinne harjoituksiin ja ne on silloin viilattu niin pitkälle kuin voi ja sitten se riittää mainiosti. Että semmoinen tekniikka, niin sitä ei, mutta että semmoinen, että
mitä teet, kun sulla on kuitenkin se työkalupakki, mitä osaa tehdä juttuja, eri lyöntejä ja eri juttuja, niin tämä työkalupakista niin kuin auttaa sitä pelaajaa valitsemaan, että käytä nyt tota kirvestä ja sitten kohta tota pientä hiomajuttua. Mutta joo, sellainen niin kuin, että se ohjaa sitä, niin kuin luotsaa oikeaan suuntaan, niin se on ehkä se juttu. Ja totta kai sitten niin kuin hypättää siinä silleen, että et sä oot parempi ehdottomasti, että nyt vaan niin kuin näytät sen kaikille. Sellainen, vaikka se olisi välttämättä ihan totta kai, vaikka mä pelaisin jonkun tyypin kanssa, joka on mua parempi, niin totta kai siis mähän pelaan paremmin, jos mulle sanotaan, että mä oon parempi kuin toi toinen. Se on kilpailuhenkisten ihmisten juttu. Kyllä mä aina haluan kuulla, jos valmentaja on huomannut jotain aukkopaikkoja siellä kaverin päässä. Ja siinä samalla, kun niistä aukoista keskustellaan, niin siinä samalla myös keskustellaan siitä, että kuinka sinne aukkoon parhaiten päästäisiin. Että onko se vaikka yksiseinäinen tähän aukkopaikkaan vai kaksiseinäinen. Ja mulla ehdottomasti on se, että tykkään siitä, että valmentaja on sillai kannustavan positiivinen, mutta kuitenkin sillai niin kuin realisti, että jos ollaan häviöllä vaikka 9-2, niin siinä kohtaa, jos valmentaja sanoo, että hyvin menee, niin senhän tietää, että ei mene, vaan silloin on mennyt moni asia todella huonosti, jos siihen tilaan ollaan jouduttu. Eli silloin pyritään tosiaan minimoimaan tappiot ja sille ehkä kannattaa vähän sportata, että tätä ehkä kannattaisi koittaa, mutta se, että sanoisi, että hyvin menee, niin se ei ainakaan itselle sopisi. Ja mulla on myös se, että mä tykkään, vaikka mä yleensä toki teen ne päätökset itsenäisesti, mutta kyllä mä yleensä kysyn valmentajalta, että kummalle puolelle kannattaisi esimerkiksi ykkössyöttö laittaa, jos aikalisä on otettu sillä lailla, että on oma syöttövuoro heti alkamassa, tai vaikka se alkaisi vielä kaverin syöttöjenkin jälkeen, niin voisi ottaa, mä otan mielelläni sen inputin sieltä valmentajalta, että miten hän näkee tilanteen, että kummalle puolelle syöttö olisi tuhoisampi niin sanotusti. Mutta tosiaan kannustava, mutta ei holhoava. Semmoinen valmennus on mun mielestä hyvä. Ja kyllä saa mun mielestä valmentaja kertoa myös sen, että ja pitääkin kertoa, jos omassa pelissä on huonoutta, on se sitten puolustuksessa tai lyönneissä, niin kyllä niistä ehdottomasti pitää valmentajan saada ja pystyä kertomaan, että joskus voi esimerkiksi puolustuksessa olla jotain ihan kardinaalimokauksia, eli että on vaikka jonkin verran väärässä paikassa. Ei sitä yleensä usein tapahdu, mutta joskus voi tapahtua, niin ehdottomasti valmentaja pitää ja saa niistä sanoa. No, niin kuin sanoin aiemmin, niin mulla on se tietyt asiat, mitä mä yleensä haluan, ja mä kerron niistä ennen peliä. Kyllä, että nämä tiedot mä haluan. Jos sitten miettii, että onko missä on aukkoja vai että mihinkä lyönnit osuu, niin kyllä mä koen sen, että miten se kaveri siellä asettuu. Että mä saatan joskus jopa pyytää sitä, että valmentaja niin kuin laittaa mun oman, ottaa niin kuin mun hanskasta ja vaidasta kiinni ja näyttää, että miten se kaveri siellä on. Ehkä ohjaa mun kroppaakin, mutta sekin on semmoinen, mitä mä oon pyytänyt tietysti etukäteen. Tai pyydän siinä hetkessä, että näytä, missä se kaverin asento on, niin sitten sitä on helpompi lähteä purkaa.
joskus saatan kyllä kysyä sitäkin, että mikä on, kun nämä lyönnit ei osu, vaikka mielestä ja ne kuulostaa hyviltä. Mutta no, kokemuksen myötä sekin on tullut opittua, että eri pöydillä vaan sitten pitää rohkeasti vaan hakea niitä eri paikkoja, mitä on opetellut aiemminkin. Silleen toi ohjaaminen siihen, että miten korjata lyöntiä, niin se on vähän ehkä vaikea kysymys. Omasta mielestä siihen pitäisi kyllä itse pystyä, kun ei sitä pelin aikana kumminkaan voi valmentaa ja koputella seinää, että eikö tuohon. Niin kyllä mä lähtisin enemmän, että aukot siellä kaverilla on mitään tärkeää. Jos peli on aika alussa, puhutaan, että vaikka se niin ollaan niin silleen, että molemmat on vaikka alle 6 pisteestä tai kumminkaan yli 6 pisteen yli, niin kyllä silloin on paljon rauhallisempi itse niissä. Ja silloin niin ehkä kyseleekin enemmän sitä infoa ja muuta. Sitten niin sä kysyit siitä, että rauhallisuudesta muutenkin, että onko rauhoittaminen vai tsemppaaminen se pääasia. No mä oon itse pelaajana semmoinen, että se ei ole helppoa valmentajalle tunnistaa sitä, että koska mua pitäisi ehkä vähän rauhoitella, ottaa ihan vaan semmoinen rauhoitteluaika lisä, mutta niitä ei kyllä tule, että sen sitten ehkä huomaa siitä, että rupean käyttämään ihan niin kuin järjettömiä määriä voimaa niin kuin verrattuna siihen, mitä aiemmin pelissä käyttää, että haltuunotot saattaa olla semmoisia, että hyvän ettei pöytä liiku. Niin kyllä nuo on niin kuin ehkä niitä rauhoitteluhetkiä. Sitä mä tsemppaaminen on silleen vähän hassu. Mä tykkään siitä, että mulla on aikalisän lopussa joku, jos on puhuttu koko aikalisä, niin sinne jäi se 10 sekuntia aikaa niin kuin vähän vielä niin kuin hakea se peliasento ja keskittyä. Ja siitä, mistä mä en tykkää tässä tilanteessa on, että yhtäkkiä valmentaja niin kuin yllättää, hyvä läpsäyttää selkää. Siinä menee niin kuin suunnilleen ajatus ihan sekaisin. Että silleen mä en sitä tsemppaamista niin tiedä. Ehkä se silloin voisi toimia, jos oikeasti on ihan maassa, niin sitä voisi valmentaja kokeilla. Mut enemmän mä uskon tähän rutiiniin näissäkin jutuissa. 5. Jälkipelit. Käytkö vielä peliä ja valmentajan osuutta läpi ottelun jälkeen? Suurissa turnauksissa valmentaja saattaa jo juosta seuraavaan peliin. Olisiko silti hyvä varata aikaa ja käydä läpi, mikä meni hyvin ja missä on parantamisen varaa? No täydellisessä maailmassa totta kai valmentajan kanssa olisi mukavasti aikaa ennen peliä käydä läpi kaikki ne asiat rauhassa siinä ja valmistautuu ja sitten lähtee lämpäämään ja mitä nyt kukakin halutaan tehdä. Sitten olisi se peli ja sitten istuttaisiin alas katsomaan, että okei, että niin kun tulos oli tämä, mutta peli itsessään meni näin ja noin ja nyt opittiin tämä ja toimii todella hyvin ja jne. Se olisi kyllä totta kai ihan täydellistä, mutta se on kyllä niin totta, että usein valmentaja juoksee seuraavaan otteluun. Ja meillä tietysti meillä on semmoinen tapa, että me sitten KV-turnauksissa niin keräännytään sitten illalla niin kuin yhteen. Ja sitten jokainen vähän siinä analysoi vuoron perään sitä omaa päiväänsä ja omaa peliä, että miltä se tuntuu ja mikä siinä tällä hetkellä toimii, ja jos joku asia ei toimi, niin mikä, ja ehkä miksi, ja jotain semmoista, niin kuin, että miltä se niin kuin tuntuu tällä hetkellä, ja sitten jotkut käy myös hyvin seikkaperäisesti läpi myös niitä yksittäisiä otteluita, että no ton kanssa meni aivan loistavasti, mutta sitten seuraavassa pelissä tapahtui jotain, niin sitten tämä ei niin kuin toiminut yhtään, että niin siinähän sitten niin kuin myös valmentaja kuulee kaikilta ajatuksia ja asioita ja myös me muut, että tietysti siinä on sekin, että kun me aina valmennellaan toisiamme, niin sitten se auttaa myös siinä, että sitten kuullaan vähän myös niin kuin tämmöisinä puolivalmentajina sitten kuullaan tässä myös näitä ajatuksia ja voidaan itsekin sitten siinä vähän peilata, että mitä nyt sitten, että oliko siitä valmentamisesta, mitä neuvoja sai annettua ja niin poispäin, niin se on kyllä, ja siitä tulee semmoinen hyvä yhteys sellainen, että kaikki saa sanaisen arkkunsa auki. Ja se on aika hyvä, nyt kun tosiaan ei ole aikaa analysoida joka peliä erikseen. Eikä meillä ole silleen, totta kai jos haluaisi kahden kesken valmentajan kanssa analysoida niitä, niin sekin varmasti onnistuisi. Varmaan sitten viimeistään illalla tai näin, mutta me ollaan silleen todettu, että toi porukka yhteenveto on tosi hyvä, että
ne ei kuitenkaan semmoisia suurempia salaisuuksia varsinaisesti ole, mutta sitten totta kai on hyvin tyypillistä, että sen oman huonekaverin kanssa analysoidaan niitä pelejä, mutta se on sitten tietysti sitä omaa hyvää jauhamista, mutta mitään sen virallisempaa, niin en koe myöskään, että tarvitsisin, että musta on ihan riittävää, että saa sitten summata sen päivän fiilikset siinä sitten illalla. Joo, varsinkin näissä turnauksissa, kun tietää, että valmentajalla on kiire jo seuraavaan peliin, niin silloin tämä jälkipelikäynti on sitten tosi nopea siinä heti kun on vastustajat kätelty pois, niin siinä käydään nopeasti lävitse tuntemuksia ja mikä toimii ja mikä ei. Näitä ehkä voisi käydä enemmänkin, mutta kuten sanottuna, monesti voi olla kiire valmentajalla jo seuraavaan peliin, niin nämä joudutaan monesti käymään todella lyhyesti siinä. Joskus niistä käydään myös myöhemminkin lävitse, mutta silloin täytyy aina muistaa myös sekin, että jos yksi valmentaja vastaa vaikka 4 pelaajan valmennuksista, niin jos sitä ei käydä siinä melkein heti, niin se saattaa unohtua itseltä, mutta ihan varmasti se unohtuu myös valmentajalta, jos niitä ei käydä nopeasti heti siinä pelin jälkeen, koska niin paljon kerkeä sitten taas jo valmentajalla olla muita asioita mielessä, muita pelejä ja niin edespäin. Niin kyllä käydään, mutta monesti lyhyesti. Joskus, jos on aikaa, niin vähän pidemminkin, mutta tosiaan yleensä ehkä vähän sulkeenkin lyhyesti. Sanoisin, että jos sitä pikaisesti ehtii, niin jos on hävitty peli, niin ehkä siinä vaiheessa semmoinen se hyvän asian löytäminen sieltä. Tietysti pelejä on vielä jäljellä, eikä ole tippunut siitä vaiheessa, niin on se hyvä niin kuin pelistä todeta, että nämä asiat toimii. Että nuo toimii, niin tietää seuraavaan peliin muistutuksena sitten, jos on häviön jälkeen vähän tappiomieli alalla. Se nyt ainakin. Mutta no, voitetun pelin jälkeen niin yleensä sitä ei kyllä tarvitse. Se tärkein asia mun mielestä on se, että kun ollaan joukkueena matkassa ja seuraava peli vaikka painaa siinä valmentajalla, niin aika nopeastihan sen pitää siitä päästä lähtemään. Niin sitä toivoisi niin kuin itsekin olisi odottamassa toista pelaajaa. Eikö itse odottamassa niin kuin valmentajaa toisessa pelissä. Sanoisin, että jos ei muuta, niin edes kirjoittaa ylös pari juttu. Mutta jos on aikaa ja tappio on hävitty peli, niin on siinä hyvä kaivassa joku hyvä lyönti siitä pelistä tai jotakin. 6. Vapaasana. Haluatko vielä lisätä jotain valmentajille tai valmentajan kanssa pelaaville? No oikeastaan semmoinen summaus vaan siihen, että valmentaja on kuitenkin se tuki ja turva siinä, että se pelaaja kuuntelee niin kuin ja takertuu helposti niihin neuvoihin, mitä sieltä sitten ikinä antaakaan, mutta neuvot kannattaa antaa silti semmoisella niin kuin semmoisella hyvällä itsevarmuudella, että siihen pöydän viereen ei kannata niin kuin aikalisällä mennä silleen, että mitäköhän mä nyt sanoisin, vaan pitää miettiä valmiiksi muutama selvä juttu ja sitten sanoa ne, ja ne on nyt se niin kuin seuraava tärkeä juttu, ja sitten sille pelaajalle jää ne siihen mielen pinnalle seuraavaksi muutamaksi minuutiksi vähintään siihen peliin, ja toivottavasti ne alkaa sitten toimia myös, mutta niin kuin semmoinen, että itse on rauhallinen, itse varma sellainen, että mulla on täysi luotto tähän pelaajaan, että ei tässä ole mitään hätää, että piste voi näyttää tuolta, mutta niin kuin tämä hoidetaan kyllä, että semmoinen rauhallinen luotto siihen, niin sitten se tavallaan tarttuu myös siihen pelaajan itseensä, että ei tässä todella ole mitään hätää, että tämä peli voitetaan tästä kyllä, että piste kerrallaan sitten vaikka semmoinen tietty, semmoinen hyvä, myös niin kuin jopa kärsivällinenkin asenne. Ja sitten ei myöskään niin kuin
lähde liikaa pelaajan tunnetilaan mukaan, että tosi usein pelaaja, joka on häviöllä, niin sitten on tosi turhautunut, että kun mikä ei toimi ja mä en saa mihinkään osumaan, mä en saa palloa ja niin. Sitten jotenkin kääntää kuitenkin sen semmoisen, en osaa sitä ja tätä, semmoisen fiiliksen, niin kääntää sitten sen semmoisen, mutta hei, että toi meni hyvin, noi lyönnit toimii todella hyvin, lähdet niistä liikkeelle ja niin kuin kääntää sen semmoisen, että nyt ei mietitä, että mikä ei toimi, vaan mietitään, että mitä tehdään. Että semmoinen päättäväinen ote siitä, että, niin kuin, että nyt, että selvä, että se on niin kuin, joo, mutta niin kuin tuohon suuntaan. Semmoinen niin kuin luotsi siinä. Kyllä. Ja pelaajien kannattaa aina välillä valmennella toisiaan. Siitä on kyllä tosi paljon apua, koska silloin myös itse hahmottaa, että mitä, niin, millaista se on ja miten se, niin, mitä se on. Joo. Joo. Toi yhäkin itse painotan sitä, että valmentaja on todella hyvä saada varsinkin tärkeisiin peleihin. Eli esimerkiksi noissa kansainvälisissä turnauksissa, niin alkusarjan peleissä saattaa olla tilanteita, missä valmentajaa ei pakosti tarvittaisi, mutta kyllä ainakin itse aina, jos vaan mahdollisuuksia on, niin otan valmentajan aina, jos se vaan on mahdollista. Ja noin, kyllä se luottamus tosiaan valmentajan ja pelaajan välillä on tärkeä asia, koska silloin voi sitten sanoa niitä vähän vaikeampiakin asioita, eli kumpikin pystyy silloin ottamaan kritiikkiä vastaan, jos on luottamus siihen, että luottamus ja kunnioitus kummallakin osapuolella toisiansa kohtaan, niin silloin voidaan puhua tosiaan vaikeimmistakin asioista ja mitä enemmän sitä asioiden käyntiä on pelaajan ja valmentajan välillä, niin sen paremmaksi yleensä se luottamus tulee ja sitä kautta se pelaaja ja valmentaja suhde tehostuu. Ja sekin on kans näin, että ei valmentamaan, ei opi kuin valmentamalla ja pelaaja ja valmentajan välistä tätä yhteistyötä ei saa millään muulla kuin sillä, että pelaaja ja valmentaja niin kuin pelaavat yhdessä niitä pelejä. Eli niin kuin kaikessa urheilussa, niin se on treeniä, treeniä, treeniä. Myös tätä valmennustreeniä. Että se on eri asia tosiaan olla yksinänsä siellä päässä ja sitten ollakin sitten, että sulla on se niin sanottu toinen selkäranka ja yhdet peittämättömät silmät siinä, niin kyllä se muuttaa sitä peliä, että vaikka sitä yhteistä aikaa valmentajan kanssa pelissä, ei periaatteessa paras kolmesta pelissä, sitä on 2 minuuttia siinä kahdella erätauolla ja maksimissaan 5 minuuttia, anteeksi 6 minuuttia, eli 3 aikalisää ja sitten päitteenvaihto kolmosessa, niin eihän niitä minuutteja kauhean montaa siinä pelissä pelaajan ja valmentajan välillä ole, niin silloin se on hyvin tärkeää, että puhutaan ne asiat, mitkä pitää, ja ei juuri sen enempää. Eli tärkeimmät asiat ensin, ja sitten jos tuntuu siltä, että jää aikaa mulle, niin sitten niitä, mutta se on asia, mikä kehittyy sitten pelaajan ja valmentajan välille sitä mukaan, kun kokemusta yhdessä tekemisestä tulee enemmän ja enemmän. Tämmöistä. No, mun mielestä on tärkeää se, että on sovittu etukäteen, että mitkä ne asiat on, mistä puhutaan. Se helpottaa molempien tekemistä. Ja kun siinä on vain minuutti aikaa, niin ei sitten mene turhaan, niin kun, jos sitä haluaa käyttää sitä aika lisää johonkin, niin ottaa ne tiedot mitä haluaa saada. Just vaikka nekin voi olla semmoisetkin yksilöiset asiat, että jos olisi valmentaja mukana, niin
ottaako se vaikka vesipullo vai otatko sä tavarat itse, niin tämmöisikin sopii, että ei tule semmoista, että siellä on molemmat kaivamassa niitä tavaroita sieltä maasta. Niin just niin tehdä mahdollisimman rutiininomaista siitä valmennusjutusta jokaisen pelaajan kanssa, että siellä on sovitut jutut, mitä pelaaja niistä aikallisista haluaa ja erien vaihdosta. Se minuutti tosiaan on niin lyhyt aika. Jos se on tsemppaamista tai sitten voivottelua ja siitä ylitte pääsemistä, niin sitten käytetään se aika siihen. Jos se on vain keskittymistä, niin se on hyvä käyttää siihen. Pahinta itse, kun on välillä valmentavassa, on se, että kun en ole sopinut mitään kunnon rutiinia siihen, tai että miten edetään, niin sitten siinä tulee niitä hiljaisia hetkiä, kun ei tiedä, että no lähtisikö tästä sanomaan tuosta jotakin vielä vai, tai itsellä lyö tyhjää. Että mitähän tässä pitäisi kaverille sanoa, niin on ne minuutissa aika vaikea keksiä tuommoiset, jos niitä ei tosiaan näin ole sovittu etukäteen. Kiitos kaikille haastatteluihin osallistuneille. Nämä haastattelut on tuotettu osana nuorten valmistautumista European Para Youth Games 2022 turnaukseen. Haastattelut on tehty puhelinhaastatteluina keväällä 2022. Tuottaja Konsta Kuorikoski, Soccerpingis Suomi-yhteisö.